me päästään pelaamaan. Mulla täytyy tehdä hahmo. Mulla ei oo hahmoa ees, ja me mennään pelaamaan. No eikö se tehdä pelis? Tehdäänkö? En mä tiedä, en mä oo pelannut. En mä tiedä. Ei tää oo mitään. Ketään kiinnostaa Loresalta. Tässä on jotain vittu 12-vuotiaan piirtämiä vittu tarroi. Katnin saa. Tää on hyvä tää alku tässä. Ei vittu ole. Vittu. Tää on niinku kuutti olis piirtää nää. Itseasiassa nää on huonompi. Katso noit tikkuukkoi saatana. Mikä vittu lohikäärme toikin sit tossa vieressä? Mikä tuo ees on? En mä tiedä mikä toi on. Onks joku saatana lonkeroja vai mikä toi on? Se on Borderlands 1 bossi. Loppubossi. Joo, kiitti spoilereis. Voi vittu. Ole hyvä. Se peli on mulla vielä... Sä kysyit! En mä kysynyt, se oli retorinen kysymys. Mut siis... Voiks nää skipata? Katso, no voi, mut haluun mä nyt kattoo nää! Onko tuo maapallo vai sählypallo? Siis pitää... Onko tuo maapallo vai sählypallo? Ei vittu! Siis mä sanoin ennen kuin me alettiin pelaa tätä, katsoin tikkuukkota. Onks joku vittu Thompson kädessä vai mikä toi pyssy on? Mut siis, mä sanoin, että näissä peleissä on just se, että näissä ei erot vihollisiinkaan siitä maastosta, mikä oli iso miinus mun mielestä. Tässä teet se on se piirrosmaisen grafiikka, mutta ei tässä kyllä saatana, kaikki näyttää niin samalta, sain niin... tässäkin näkyy, katsoin vittu tota piirtotyyliä, voi helvetti! Katsoin! Joku vittu ala-astelainen piirtänyt nää ja... kuinka tehdä peli helpolla budjetilla, vittu? Lapsityövoimaa käy. Me ei olla päässyt sekasta kutsketesta läpi ja Jepe valittaa jo ihan vittu. Me personat täytyy olla erottavissa niinku toisistaan, niin mä oon kriekki. Joo joo, minä otan kaiken. Täällä on saatana ninepack. Tää robottikin on idiootti, saatana kävelee seiniin päin. Siitä no sieltä revittiin silmä irti. Jos tuo on robotti. No niin, mutta kyllä robottikin jotenkin pitää nähdä. No, ei vittu, kyllä muu saatana mun Hot Wheelsit meni eteenpäin ilman pyöriäkin, et miksei toimi. Jaa! Hot Wheelsit meni eteenpäin ilman pyöriäkin. Miten tää liittyy siihen, että näkeekö toi mitä? No, se on yhtä niinku sama asia. Ne liikkuu pyöriä, toi liikkuu pyörillä. On tuo Claptrackillakin on pyörä! Juu. Mut missä se vittu hirviö on? Nyt saatana saa rynkystä. Sieltä se lentää. Mä tappaa se. Sieltä tulee lisää niitä. Missä niitä on? Missä se pää ei jää? Joo. Tuossa on tulossa. Siitä tulee ihan varmasti joku bossi heti kuule. Noniin. Tää oli ihan paska pyssy. Niin se... Hei kato, täältä tulee pikku perkelee. Ui vittu, tää on niinku toi MP7 Call of Duty. Hieno kertoo tämmönen. Katsi, toi on vähän niinku Play of the Game Overwatches. No eiks toi vähän ollu? Tää nyt ampuu epäsuoraan, mut vittu voi kuolee nopeesti. Mikä, mä en vielä käy, mikä vittu tää akka niinku on. Se on tommonen äitis. No Angel. Enkeli! Se on sun äitis. Se on tekoäly. Ai tekoäly, minkä takia se näyttää akalta sitten? Minkä takia sillä on semmonen vitu avatari semmonen, että hei nyt voit... Ei mitä me saadaan! Toi on mun aseeni, noi toi ei. Aseet on ihan vitusti. Toi on minuja. Ottitteks te vaan kaikki aseet, mä vaan tyhjensin ammuslaatikoita. En minä ottanut mitään aseita. Mä otin aseet, saiks mä hieno aseen? Haulikko! Ei oo haulikko! Jeppe mä otti kaikki aseet, vittu mikä äijä! Mille mä drop... No, oot tää. Ja saat tonkin. Mikäs toi nyt on? Gearbox projektilee Converger. Mutta haulikkohan sä et saa! Vittu, minä olisin halunnut haulikkoa! Mä otan haulikkoa ja ala ampuu ihan hullun porukkaan. Kuole! Aihän täällä on joku sähköpaska. Täällä on viis tämmösiä äijä. Ai vittu. Näitä on paljon. Vittu. Vittu mä kuolin! Jaha ja Jepe kuoli, en yhtään ihmetteli, ihan paukut loppu meikältä. No kun mä menen käymään uudelleen. Mä pääsen henkiäs, mä kuolen samaa. Missä vitussa sä oot? No miten sä tonne pääsit? En mä tiedä, mä tulin tänne näin vaan tappeleen vihollisia vastaan. Nää haastu mun kaksintaistelu. Oot sä nyt tulos sieltä? Ei kun mä kuolen, oi vittu mulla! Pelastakaa sotamies Jepe! Kuoli joo. Musta tuli Minecraft. Siis vittu kuolkaa, teistä vai Minecraft? Ei kuolkaa, niin sä ymmärrät, susta tulee Minecraft, kun sä kuolet. Jaa. No niin mennään tuon, meillä on markki tuo.
Follow me, guys! Let's go save the world! Väärä suuntaa. Voi helvetti. Sorry, guys! No niin, hyvin meni, Jeppe! Hyvin meni! Seuratkaa minua, niin! Hyvin meni! Justi! No en mä oo pelannu, saatana. Toi karttaa ihan vittu epäsen. No en minäkään! No sä seuras mua yhtä lailla. Mutta sä keskityt seurata. Hei, kattokaa, mennään tonne. Tuo on ihan varmasti jotain hienoa. No joo, näytäpä miten päästään sinne. Dudes, look at this! Mä vähän niinku reippaan tää äijä. Adult Pullimong. Onko tää joku kiinalainen vitu? Hitto, tää on surkee tää Vladoppia se. Perhana. Oho! Oh, aihan taivaat lentää tommosia mantapaskoja. Aha! Nää vitun linnut tulee minun kimppuun perkele. Mä otan niitä mumimamman letuiksi. Minkä takia? Kun ne on lähtenyt tuulessa mukaan ja nyt ne täällä ajele ilmassa. Minua tarkittavat kaikki, kuolkaa! No niin. Press F to summon death trap to fight for you. Oi, niin, miten siisti kuulostaa. Se on semmonen lentävä robotti, mikä melettää tyyppejä. Hei! Onks se niinku Mr. Badass vittu Ratchet & Clankista? On. Oi jumalauta, nyt! Mä valitsin heti niinku automaattisesti hyvän hahmon semmosesta, mistä tykkää. Mulla on vittu kaveri, teillä ei oo ketään, haistakaa paska. Otetaan täältä tämmönen robotti, oi juma, se lähtee tappeleen. Kattokaa mitu, mulla on Pokemon. Niin, mulla on Pokemon, mitä sanotte tähän? Ten. Matkaan Charmander. Sulla on kiva standi. Eikö niin se on standi sama, niin? Oi vittu, mulla on standi voimia, voi vittu, tää on mahtavaa. Oi että. Missä on pää? Sulla on laaseri, vittu mun standi on siisti. Ei vittu. Se ampuu noin pitkälle, vittu, tää on ihan mahtava! Tää on minun best friend forever. Entäs minä? Siis et sinä oo mitään tohon verrattuna. Mä koitan tappaa nää ja pelastaa sun. Eikö sä ottaa selos, mitä ihmettä? En mä vielä helos. Mutta täytyy tappaa niin, jos mä tapata, niin mä pääs takas niinku eläviäkin. Paitsi joku mulkku saatana snäkkää se! Ai ja mä luulin, että... No kun mä ajattelin, että mä autan, mä revansin. Pelasta mut sittes! Nopeesti! Et oo tosissas! Vittu mulkku! Vittu! Mitä? Minecraft! Äijä kuoli! No kun mä halusin vaan tappaa näitä, mä voin revaa sut rauhaat. Niin, tai mä oisin voinut tappaa siellä revaivaa itteni, mut sit se... Vittu! Ei vittu, mä tää voi vittu, tää pitkällä, voi vittu! No entäs minä? Mie on tuolta... Melkein spawnilta asti joutuu kävelemään. Minä oon saatan täällä jäävedessä pomppinu ja vetänyt uintimakaa. Joo, ja minä saan kaiken luutin, vaikuttaa reilulta. Et vie niitä! Viempääs! Minkä takia sä luulit, että mä liikuin teitä edellä? Täällä on jannui, paitsi että näitä on vähän enemmän. Niitä oli enemmän kuin mä oletin, ja ne kaikki tulee minun kimppuuni. Mä pelastan. Mä kutsun Mr. Badass, stand power! Stand power! Vittu, tapa kaikki! Ei vittu, mä pärjään itekseni, mulla on standi. Ette mahda mitään standilleni! Siis kattokaa nyt, toi slashää nää kaikki! Toi on ihan paras äijä ikinä! Älä pakene! Teurastoi sun saatana! Ei vittu! Oh! Oi, mä ammun ersi ilmasta sen! Vittu airshotti! Badass midget, vittu kääpiä siitä! Vittu sillä elää helvetisti. Mikä vittu toi niinku luulee olevansa? Kuole! Joku snäkkäsi jonkun ihan hullu ase. Niin, snäkkäsi jonkun ihan hullu ase. Mikäköhän toi on, toi näyttää vittu hienolta. Akurate Carbene. Mennään katsomaan, että täällä kämpässä olis tuli. Täällä on muuten chestimen muusta. Oi vittu, toi on muuten komeen näköinen ase. Täällä on vielä tutkittavaa. No mitä tutkittavaa tällainen mukaan enää on? Täällä on tämmönen laiva! Ahaa! Niinpä onkin. En huomannu. Voi ei! Voi ei, minä jäädyn. Kannattiko? Kyllä sä oot paska, vaikka oot tätä peliä ennen pelannut. Mitä ton laiva mahtaa? Mitä? Mie just etin tommosia kohtia, missä voi hyppii. Voi perkele. Minä saatan. Anna minulle elämäsi. Voi paska. Molemmat kuolitte sinne, vittu! Ei vaivaa mun saatana täältä, apua! Minä en kuole! Eiks pysty oikeesti hyppää takas siihen sillä lailla? Ne menee en mä. Tää näin.
Come on! Hitto. Tää hitto, täällä ei oo tyyppejä. Mitä nyt siihen? Olkaa heikkoa jäätä. Saatana, suoraan vetteen vaan hypäättiin, ei siinä mitään jäätä ollu. Mä muutun vettä. No ei se tarkoita, etteikö sitä jäätä kannattais varoa. No niin, mä muutun hirveen muoto ja pääsin huudeilla. Varokaa tappavaa jäävettä. Ei vittu huudeilla, mut tapettiinkin. No varokaa, mä kierrän sinne tätä kautta. Paitsi että täällä on vaikka mitä kaikkea kivaa itemiä, mä saan avattua laatikot ja otettua ammukset. Vittu, koko ajan tulee ilmoituksia, että Vapekeisari is dying ja Naksu is dying ja... Vapekeisari vetää nyt viimeiseen. Ei vittu, mä oikeesti kuolen, voi vittu! No niin, minä ja standini hoidettiin homma. Mitä keksi joku ihan vitu hyvä suomalainen biisi, joka sopii tommoselle leikkorille? Jorma. Ja nyt mä oon miettinyt nimen mun standille. Sen nimi on Manskin Boots. Bye bye baby, tää on hyvä. Ja nimi, tähän mä saan vaihtaa kuutti. Ja en resettaa skillpointteja. Noni! Mikäs sieltä tulee? Light the fuses, bitches! Jaa! Sehän on Junkrat! Ja Roadhog! I'm ready to blow! Siis toi on Junkrat! Vittu! Rokkaan sillä tommonen pädäystykki. Oh damn! Oi että miten tässä on hyvät musat, mä tykkään tosi paljon musista. No mutta hei, bossitaistelu! Manskin Boots! Hyökkäykseen! Ok, mä otan mun vittu vasarani. No niin, Minecraft! Vittu, anna sinä diamond! Tippuko legendary? Oi! Ei saakeli! Mikä? Tää tiputti legendary! Aha. Mitä se tarkoittaa? Saakeli harvinainen aseessa saattaa tippua täältä. Onko se hyvä? On hyvää! Saataa legendary on saataa hyvää. No mutta se ei harvinainen enää tarkoita, että se on hyvä. Räjähteitä, sit taas vielä uuden kerran räjähteitä. Tuohon saa... No vittu, räjähdeaseet on niinku se mun juttu. Harmit sä saat se. Tässä on... Kataa mitä mä saan. Onks toi legendary, kun se on keltainen? Mitä täällä mun legendary tekee? Jaa. Oho! Siekkö saat legendary? Aika cool. Hitto, me saattiin tupla legendary. Tässä olisi tykki, jolla pitäis ampua tuo porttirikki. Kuka haluu kunnia? Ei, mä haluun ampua tykillä. Kerta sä saatte legendary aset, niin mä haluun ampua tykillä. Mä ajattelin vähän samoin. Me saatiin legut, niin sä voit ampua tykillä. Noniin! Mitä vivusta, Gronk? Testataanpas granaattia. Katokkaa nyt sitä. Mitkä oikeesti säänsit tätä tupla legendaryä? Siis saatiinko molemmat tää sama legendary? Saattiin, paitsi mä haluaisin kyllä verrata vähän, että minkä me saa. Me saa loppedin, jossa on yli sekunnin fius. Manskin Boots tulee ja tappaa vittu kaikki, että te maha mulla vittu mitään. Ai täällä on äijä. Mahat sä ehkä mulle kuitenkin jotain. Et mahakkaa, sä oot ihan perseestä. Puutti, kato tää huone. Aha. Mitä täältä voi päätellä? Mitä täällä lattialla on? Mitä? Näyttäkää mullekin. Joo, kyllä. Ei Jeppe, tää on isojen poikien huone, sä et saa tulla tänne. Mässäkää minukin! Mitä täällä on? Tää on meidän runkkuluolla, nyt sä ei päästä pois, kun sä tulit tänne. No olisit runkka. Noin. Raitsas vanha fap. Ei, mikäs tää on? No kuka sä siellä? Oho, aika hienon näköinen. Toi on sit se Roadhog. No se on nyt läski ja sama näköinen kuin se edellinen. Eikö se näyttää Reinhardtilta kyllä enemmän? Aivan, aivan. Oi että toi on iso tyyppi. Oi mikä vitu shockwave, Urchatter tuli sieltä. Paskaks, noi. Oi se tipu. Tuli legendary. Joo siitä tuli, mä otin sen messiin, katsotaas millanen on. Se Thunderball Fist on hyvä ase, se on hyvä ase. Oten Thunderball Fists. No. Jos se ammut sillä johonkin, siihen hetken päästä syntyy semmonen sähköpallo, joka räjähtää. No, oisko tässä semmonen asiallinen paikka lopetella vai? Voitais puolpiruutta lopettaa, tää näyttää hyvältä. Oltais kohta samassa auto. No, ja sitten sä hain ensi kerralla auto. Okei. No, kaikki kelpaa mulle.